Rovaniemellä vierailevan Kataisen mukaan kahden muun Suomessa toimivan islantilaispankin eli Glitnirin ja EQ-pankin asiakkaat saavat suomalaisen talletussuojan, jonka yläraja on 50 000 euroa. Sen sijaan Kaupthing-pankin talletukset on Kataisen mukaan suojattu Suomessa varmasti vain 4 000 euroon saakka. Kaupthing on hakenut tätä Suomen ylimääräistä suojaa, joka on 4 000 euroa alkupäästä, eli 21 000 euroa, siitä vastaa Islanti. Mutta Kaupthing on hakenut myös käsittääkseni tätä 25 ja 50 000 euron erotusta Suomen rahastosta, ja nyt sitten talletusrahasto käsittelee sen hakemuksen ja katsotaan, mikä sen kohtalo on. No, tulisiko suomalaisten tallettajien olla huolissaan nimenomaan Kaupthing-pankin tilanteesta? No, tilanne on se, että Suomen valtio tai tämä talletusrahasto turvaa nyt alkuun ainakin 4 000 euroon asti. Se ei ole mikään hallituksen päätös, vaan se on rahaston oma päätös. Ja rahasto käsittelee nyt tämän ylimääräisen osuuden, eli 25 000–50 000, ja katsotaan, mikä sieltä se päätös on.